olin sitten valmistautumassa kouluun. Ja mulla oli villasukat, oli siellä narulla roikku kuivumassa. Ja mä olin siinä vessapöntön reunalla, kun mä kuulin, kun äiti huusi, että nyt se sota alkoi. Ja mä putosin sinne vessapönttöön sitten, että sukat kastu. Ja mä juoksin sitten sinne ikkunaan katsomaan. Siinä sitten katsottiin, että koulun ovet avattiin ja opettajat hätisti lapset ulos juoskaa kotiin. Kun me lähdettiin, niin ne pommikoneet oli jo siinä koulun pihan päällä. Siis ne oli niin matalalla, että tuntui, että ne hipoo kattoja. Ne lensi siitä eteenpäin ja minusta se oli jännä. Välillä kävi niin, että me ei ehditty pommisuojaan asti, kun koneet oli päällä, niin me mentiin oman talon kellariin. No jännittikö se sua todella paljon? Ja sen mä muistan, että silloin oli semmoinen pelko päällä. Ei ollutkaan enää jännittävää, kun ihmiset puhuu siinä ympärillä. Entä jos tämä talo saa osuman ja me jäädään sinne raunioihin? No, kun tämä Venäjä hyökkäsi, niin missä vaiheessa sä lähdit sinne Ruotsiin? Ruotsista tuli kirje, että lähettäkää se tyttö tänne. Ja minäkin sain sitten lappu kaulaan. Ja vietiin junaan ja junalla lähdettiin sitten köröttelemään sitten Tornion kautta. Mä muistan, kun mä ihailin niitä Lottien karvahattuja. Oli valtava ihanat valkoiset karvahatut. Mä muistan, kun me junassa saatiin ensimmäinen kerta banaania. Se oli taivaallista herkkua. Banaania. Mä en ollut elässäni nähnyt banaania. Mellerud oli se asema, missä minä jäin pois ja siellä oltiin vastassa. Mä pääsin samaan perheeseen kuin toinen mun velipoika. Mamman nimi oli Hilda ja pappa oli Gustav. Ja sitten sain sitten aikuisia sisaruksia, 4 tyttöä ja 2 poikaa. Tuntuko se sitten lopuksi ihan omalta perheeltä? Kuule, se tuntui melkein heti, koska mun veli oli siellä. Ja siis mamma oli niin fantastinen. Siis koko siinä aikana, kun mä olin siellä Ruotsissa, niin koskaan mamma ei pahaa sanaa sanonut. Mutta mistä mä tiesin, että mä oon tehnyt jotain väärin, niin kun mamma sanoi, silloin mä tiesin, että nyt mä oon tehnyt jotain väärin. Mä olin ihan samanveroinen niiden tyttöjen kanssa siellä. No osasit sä ruotsia, kun sä muutit sinne? En. Mä muistan, että silloin kun mä tiesin, että mä lähden, niin ainut oli, että kun mä olin kaupassa esimerkiksi, niin mä katsoin, kun kaupoissa oli, kato silloin lihaa, chöt, luki. Niin minä luin lihaa, köt. Mä ajattelin, että on köt. On sitten ruotsiksi liha. Tämmöisiä samoja mä sitten käytiin siellä. Ja kudak, mä osasin sanoa, ja takki. Ja siinä ne oli sitten. No mikä oli sun mukavin muisto lapsuudessa? No kuule, mun täytyy sanoa, että se oli mun ensimmäinen ihan oikea koti. Siis musta pidettiin tosi hyvää huolta. Eli mä tunsin itseni turvalliseksi siellä. Ja mä itse asiassa opin siellä niin paljon semmoista, mitä mä en olisi ehkä kotona oppinut. Mä jälkeenpäin mietin sitä, että kuinka munkin äitillä 2 semmoista pientä 2,5-vuotiaista poikaa lähetti Ruotsiin, mutta sillä ei ollut ruokaa niille antaa. Eihän se täällä voinut, kun ne ei saanut nukuttua öitä. Aina tuli se hälytys yöllä ja piti juosta vaatteet päällä istua siellä pummisuojassa. Miltä tuntuisi palata Suomeen? Musta tuntui aivan hirveältä tulla. Meillä oli hyvät oltavat, mä olin varakkaassa perheessä. Minussa pidettiin tosi hyvää huolta. Ja ystävät jäi ja tuttavat kaikki sinne. Ja kaikki hyvät muistot. Et se kesti kyllä vuosikausia ennen kuin mä sitten kotiudun tänne. Suuri osa minun sydäntä jäi sinne.